Ihminen on vähän niin kuin nakki. Kun se laittaa mikroon ja laittaa liikaa lämpöä, niin se poksahtaa. Ja nyt on kysymys siitä, että Jyrki vain poksahti. Oikeasti tilanne on vakava. Tehdas menee konkurssiin 2 kuukaudessa, jossa mä saan lisää maksuaikaa, jää työntekijöitä työttömäksi. Muutaman kerran olet jo näin sanonut. Tiedätkö, mitä se merkitsee? Se merkitsee sitä, että tehdas menee nurin ja joudun... Noin! Ai, kun se menee reippaana hakemaan. Tuhkapula! Ai, miten hyvä, hieno. Kiitos näistä kukista, on auttanut mua ihan hirveästi arjen keskellä. Mä muutan nyt. Te ette muuta, mä saan. Ei hän muuta. Mä muutan. Jättää perheensä. Ei mä mitään. Ei. Et sä mitään jätä, sä vaan muutat kuoran luokse. Se jopa maksaa mulle siitä. Musta on kiva nähdä, että sä oot niinku ihan freesis. Siis hyvän näköinen siis. Tarkoitan, että sä et ole ihan kauheessa kännissäkään. Jos teillä on vain jotain salaisuuksia, niin me kerrotaan muulle. Topi, tuutko tänne, niin juostaa kaikki autoalle. Fihansi. Rakastan sua. Tiesitkö, että lampaan suolta käytettiin ehkäisyvälineenä aikoina? Ootko koskaan kokeillut? Täytyy ymmärtää, että olen. Tervetuloa pikkukaupunkiin.